tää viikonloppu varattu tuohon tulevan kanalan siivoamiseen. Ilma on ehkä vähän sellainen, että olisi tehnyt mieli jäädä sisälle, tekee jotain muuta. Tehdään nyt kanalahomma valmiiksi, koska kanat kohta tulee. Ja siis tuolla näkyy vielä lunta, niin kuin näkyy olkapään takana. Et ei tää nyt ihan kaikki ole sulanut, mutta kun katselee tonne muualle Suomeen, niin aika sulaa on. Pelto on jo ihan tommonen. Tällä viikolla on satanut aika paljon vettä ja se on semmoista aika ihanaa kevätsadetta, koska se sulattaa kaikki loputkin. Ja täällä on viljelykauteen varauduttu. On muun muassa järviruokoa, kasa. Sitten meillä on lantaa. Se on tehty vähän jäässä vielä tuolta. Tuossa kummualla on hiekkaa. Sitten tuolla on lehtiä ja seuraava lantakasa. Ja tuolla on sitten se meidän tuleva taimikellari. Siellä on vielä noita risoja puulaatikoita. Ja tuolla on talo. Siellä on jotain sukulaisia puuhailemassa. Siellä he puuhailevat ja polttaa tynnyrissä roski. Ei roski, papereita. Papereita polttaa. No täällä puolella sitten kaaos jatkuu. Niin, mutta kanat ei tuu tänne. Täälläkin on muuten pimeää. Täälläkin on pimeää. Musta. Tai sitten tulee jotain sukulaiset polttaa nyt kirjanpitoa täällä meidän tiluksilla, kun paperista pitää maksaa. Tälläkin voi ikkunan korjata. Että laittaa vaan yhden muoviriekalle siihen. Täällä peremmällä täällä tää vehnäin karsinoita, vanha polkupyörä siellä. Siis, täällähän on lähes siistiä, siis lattia näkyy. Niin, täällä on siis se kanalan puoli. Oli vanha maitotonkkien jääkaappi ja kaikki elektroniikka, mikä siihen on liittynyt. Jäähdytyskone, eläinten lääkekaappi, tämmönen pieni karjakeittiö. Nythän täällä on, siis tämähän on lähes siisti. Täällä ei ole enää mitään roinaa hyllyllä. Hetkeksi selkänsä kääntää, niin joku on siivonnut sen. Aika mahtavaa. Kannattaa käydä kahvilla ja syömässä kääretorttua, niin tapahtuu tällaisia juttuja näköjään. Siellä on sitten se kanala. Vielä vähän yritystele vuodelta 1993. Ja muovikanistereita. Tavallaan onneksi täällä nyt lähinnä oli jotain muoviroskaa. Nyt on jo niin pimeä, että ei näe enää sinne. Ihanat ikkunat. Ja nää, kuinka paksu tää seinä on. Siis todella hieno. Tää on niin kuin olisi jossain holvikellarissa. Tuolla on vielä vähän suomalaisten rakastamia ämpäreitä. Ihan ajattelin itsekin säästää ne ehjät ja jossain niitä voi käyttää. Sitten on paljon myös muoviroskaa, mitä en aio käyttää. Seinät pitäisi varmaan kalkita. Ne tekisi täällä aika paljon, koska nyt täällä on aika hämärää. Ja se olisi myös hygienistä ja perinteinen tapa, että kalkittaisi seinät. On nää jotain rapujuttuja kans ilmeisesti. Ihan jotain ihana dieselpönikkä jonain painona. Jaha, kato. Siellä on joku viemäri? Ei, juu ehkä. Näyttää siltä se murtuu ihan just. Mä voisin kun astu siihen tohon.
kello 7 ei täällä ole valoisaa. Siis toki täällä on valoisaa varmaan siksi, että meillä on pihavalot päällä, mutta eikö se ole mystistä? On kaunista. Mutta on täällä valoisaa muutenkin. Joo, kesä tulee. Ja kanalaa siivotaan tuolla. Siellä on jo aivan erinäköistä. Nyt pitäisi vielä ratkaista, että kalkitaanko me seinät vai pestäänkö seinät. Onko siivottu? On tää Tuukka, se on kyllä ahkerana. Saattaa olla, että hihkuin kesän tulosta 2 päivää sitten. Se on talvi taas. Niin kuin suuri osa Etelä-Suomesta eilen heräsi tähän talven järkytykseen, niin se on Suomen kevät. Se on tällaista. Ja koska haluatte tietää, että miten kävi tämän kalkitushomman kanssa, niin ollaan päädytty siihen, että kalkitaan. Nyt pitäisi vaan hankkia sitä valmiina ostettuna melko tyyristä, joten ostetaan sitten vaan sammutettua kalkkia ja ruvetaan tekemään niitä tässä on kalkkitahnaa, kalkkivettä ja sitten kalkitaan seinät ja sitten saadaan hygieninen kanala. Niin siis mitä mä nyt saan tehtäväksi? Sen saa imuroida noista katoista ja katso tuo ihmeessä, mistä kun harjaa sillä imuttaa, lähtee imulla. Huisin hauskaa. Joo, ne lähtee. No mutta siis koko katon vai? Niin kato tuo seinä. Kato, tuon mä imuroin. Huomaat sä ero, sit toi ei imuroin. Sä haluat imuroida. Siis sillä suulakkeella vaan? Joo, mutta näitä seiniä mä koitin mustaa töhnää imuroida, niin voi sanoa, että ei lähde se on niin tommoista skröböläistä. Siitä irtoaa se laasti. Niin ei ehkä kannata, se pussi menee tukkoon. Okay. Se kannattaa vaan rapsia ne laastit irti ja maalata uudelleen. Niin, tai eikö toi jos sitä niinku kalkkii, kun sitä on maalattu miljoona kertaa? Niin... Joo, mutta se on, osa siitä on koko ja vähän irti. Kun sä imuroit tästä, niin ehkä sillä käsisuulla, sillä pienellä päällä vaan silleen niin kuin hyvin tarkasti, koska sitä pitää vähän rapsuttaa tälleen, niin siitä irtoaa sit. Jos sä painat sen näin vaan sillä suulla, lattiasuulla, niin ei lähde mitään. Ja sitten muuten sellainen, mikä niinku vaikka ulkoaitausta ei tarvitse tehdä heti, niin toi luukku, se pitäisi saada tiiviiksi. Ettei sieltä jotkut pikkukanaset... Kaikissa näissä luukkujen raoissa ja ikkunoiden raoissa on hiirten jotain kaivamia. Kaikki ikkunat, kaikki luukut, ovet, niin niissä on tuollaisia. Niin. Ne on kaivertaa niihin semmoisia. Niin, mutta eikö noi ikkunat, mitkä osoittaa ulos, niin ne on nyt sen verran ehjät, että ne voi olla noin. Tuohon, mikä menee navettaan, siihen pitää laittaa joku vaneri. Mitä toi luukku? Se olisi niinku tärkeää, että se olisi korjattu. Niin kuin saki. Saako se sillä pitävästikin? Että ei sieltä tule joku kettu sisään. Sieltä luukusta ei tule yhtään mitään sisäänkään ulos. Ai ihan tiukasti. Saa. Mutta laastia. Niin. Muurauslaastia. Joo. Niin kuin sä näet, sieltä on kaiverettu tästä. Niinpä. Tiivistä tuommoista. Niin joo.
Tervetuloa kanat. Olemme siivonneet teitä varten. Toivottavasti olot miellyttää ja tilat on mukavat. No niin, silmät tuotte hiekkaa. Leikitty tarpeeksi, saa mennä sisälle.